Koivisto, tuoteturvallisuusinsinööri turvallisuus- ja kemikaalivirastosta. Yksi työtehtävistä on tämä lelujen markkinavalvonta, ja siihen kuuluu, meillä on vuosittain ollut tällainen joululeluprojekti. Niin kuin nähdään, niin tässäkin kaupassa, missä me nyt ollaan, niin on valtava määrä leluja. Ja te testaatte vuosittain ehkä semmoinen 30 kappaletta. Niin miten te nyt tästä niinku sadoista joululelujen massasta löydätte sitten ne, jotka potentiaalisesti olisi semmoisia, joissa saattaisi olla jotakin? Yksi tietysti aika tärkeäkin asia, mitä katsotaan, niin on se, että miten tosiaan ne lelujen merkinnät vaikuttaa olevan ok. Että jos sieltä puuttuu jotain varoituksia, joka näyttää, että tällainen lelu sellaisen mahdollisesti vaatisi, tai jos siellä on maahantuojan valmistajan tiedot merkitty väärin. Ja esimerkiksi viime jouluna näytteistä, mitä otettiin, niin kaikista, mistä löytyi puutteita, niin oli myös sitten merkintäpuutteita. No niin, eli sun silmään pisti täältä tämmönen rakennustyöpojan puku. Minkäs takia tämä nyt voisi olla mahdollinen testeihin lähtevä tuote? No, tässä on esimerkiksi just tämä päälle puettava liivi, mistä on sitten palo-ominaisuudet mielenkiintoinen testauttaa, että täyttääkö ne vaatimukset. Tollainen ei saa syttyä liian helposti ja sit se liekin etenemisnopeus ei saa olla liian nopea. Tässä vähän kattelin tällaista lelukoppakuoriaista, mistä en huomannut ainakaan, että hän olisi mitään CE-merkintää laitettu. Tällaisen, kun tämä on kuitenkin näin vahvasti täällä leluhyllyssä ja selkeästi lelu, niin tässä tarvitsisi olla myös se vaatimusten mukaisuutta osoittava CE-merkintä. Aikamoinen pukki oot ollut vasta tänä syksynä. Nämä kaikki muun muassa on tarttunut sun looriin. Kerropa jotakin näistä. Jotain tuoteryhmiä oli, mihin ehkä tänä vuonna kiinnitettiin enemmän huomioon. Esimerkiksi täältä löytyy tällainen nuolipyssy ase. Nämä aseet on ollut vuodesta toiseen ihan mielenkiintoinen tuoteryhmä. Onko ne lähtökohtaisesti vaarallisempia kuin esimerkiksi nallet? No, näissä on esimerkiksi sitten, kun on tällainen ase kyseessä ja tässä tapauksessa jousipyssy, niin esimerkiksi tämä, millä liike-energialla noin nuolet lähtee, niin sitä on rajoitettu ja just se, että ei tule mitään silmävammoja tai muita sitten, jos niillä osuu toiseen. Aivan. Eli nämä kaikki lelut on nyt sitten menossa turvallisuustesteihin? Kyllä, joo. Eli nämä sitten tästä seuraavaksi laitetaan tullilaboratorioon testattavaksi. Nalle, aika viedä lelut testeihin.